Nyt olisi mahdottoman hieno mahdollisuus tulla L10T-webinaariin. Joo, mutta hei Kristiina, sano, mikä on L10T? No, se on semmoinen joka kristityn evankelioiva elämäntapa. Tosi semmoinen arkikristillinen, hyvin käytännönläheinen ja innostava tapa elää kristittynä. Ja nythän tässä on monta erilaista juttua, mitä sulla on mielessä. Ehkä teillä seurakunta on tulossa mediamissio ja porukat pitää saada koulutettua. Voitte osallistua ryhmänä. Ehkä teillä on seurakunnassa ollut joskus L10T, olisi hyvä kerrata. Tai sitten sä voit olla vaan ihan yksittäinen kristitty siellä jossain ja sä et ole vielä päässyt osallistumaan L10T-kurssille, niin nyt voit tulla mukaan. Siis erittäin hyvä. Mistä vaan voit osallistua ja no miten se käytännössä tapahtuu? No ensinnäkin päivämäärä on hyvä kertoa, että no niin, totta. Ollaan koolla perjantai-ilta ja lauantai-päivä 19-28. Ja me kokoonnutaan Zoom-nimisellä alustalla netissä. Joo, ja siihen saa ohjeet, miten osallistutaan sitten. Oi, ja kyllä, onnistuu. Hyvä. Kyllä, ohjeet tulee ja sitten jos sä oot paikallisen ryhmän vetäjä, niin sitten me kerrotaan myöskin, että kuinka sä voit vetää ne harjoitukset paikan päällä omalle ryhmällesi. Nimenomaan, ne on oleellisia. Ja jos siis ilmoittautuu 11. elokuuta mennessä, niin ehtii saada käsikirjan sitten itselleen. Joo, kyllä. Jos olet yksittäinen osallistuja, niin sitten ilmoitat toki ilmoittautuessa siihen sun osoitetietos. Ja sitten jos olet ryhmän vetäjä, niin ilmoita sitten siinä kohin noin ainakin suunnilleen se määrä, että kuinka paljon teille laitettaisiin niitä käsikirjoja. Me ollaan Zoomissa mukana hei. Teille no pitämässä niin. L10. Ja itse asiassa sä löydät lisätietoja L10T.fi. Just näin. Tervetuloa mukaan.